Ollaan tällä Joutsan Pihlessuolla entisellä turvetuotantoalueella. Tänne tosiaan on suunniteltu 80 megawatin aurinkovoimalaa liityntäteholtaan. Tuottaa sähköä noin 4500 sähkölämmitteisen omakotitalon tarpeisiin joka vuosi. Puhutaan sillä tavalla aika suuresta laitoksesta ja sitä kuvaa myös se, että tämän turvetuotantoalueen eli hankealueen päästä päähän matka on noin 5 kilometriä. Tehdään täällä maaperäkartoituksia, eli pyritään saamaan lisää tietoa tästä alueesta, että voidaan vähän paremmin määrittää, että mikä se tulevan aurinkovoimalan perustamistapa sitten olisi. Meillä on aika hyvät pohjatiedot siitä, että minkälaiset olosuhteet täällä on lähteä rakentamaan. Halutaan vielä tarkempaa tietoa niistä rakentamisolosuhteista, turvepaksuuksista, pohjamaalajeista, muusta tämmöisestä, jotta pystytään sitten varmistamaan se, että tämä on juuri oikeanlainen paikka aurinkovoimalle ja pystytään arvioimaan niitä perustamistapoja paremmin, kustannuksia sillä puolella. Kun puhutaan näin laajasta alueesta, niin korostuu myös tällaisten maaperäkartoitusten merkitys, että sinne mahtuu 160 hehtaarin alueelle niin hyvin monenlaista perustamisolosuudetta. Turvepaksuudet vaihtelee, vesitilanteet vaihtelee, osa voi olla kuivempaa, osa kosteampaa aluetta. Ja sitten myös ne pohjamaa-lajit voi vaihdella siellä alueen sisällä. Tutkimukset on tärkeitä kustannusten osalta. Se turvepaksuuden määrä esimerkiksi alueella on hyvin merkittävää kustannusten kannalta. Se, että jos meillä on 10 senttiä turvetta jäljellä versus vaikka 1,5 metriä, niin se, että kun 160 hehtaarin alueelle aletaan laittamaan sitten paaluja näitä telineitä varten, niin jos jokaisessa paalussa on metri enemmän pituutta kuin mitä on arvioitu alun perin, niin se sitten kertautuu kustannuksen huomattavasti tämmöisellä alueella.